Moro, tänään me pelataan Reinon kanssa Mine. Tänään taas uusi yritys siihen, että yritetään. Miten niin en mä kertaakaan No, mitään paljon kello ihan... eilen oli? En mä tiedä, ehkä mä menin... Oikeastaan mä tein Sprite ennen sitä vielä. Oikeastihan kello oli sitten se 12. Mä tsekkaan toimiksa. Vai jotain. Mä mietin vaan, Se ei että vissiin sieltä toiminut. ollut Mä voin kokeilla. Mä voin kattoo. Jos on toiminut. Mä pidän sitä kuitenkin ehkä tälleen. Onko tää niinku parempi vai ei? Tää on ihan hyvä. Ja sit vaan haluaa, että on semmonen ärsyttävä video, missä on niinku kaikki semmoset tuulet ja kaikki siellä ympärillä. Niinku siinä mikissä. Tai jotain. Mä saan tyyliin semmosen niinku mikin. Mikkihiirimikin. Okei, tässä on vesimeloneja. Me voidaan ottaa näitä, niin me voidaan mennä sitten. Tapetaan pari possua. Ja hakataan hiiltä. Joo. Hakataan vähän hiiltä. Mut se ei nyt haittaa, jos meillä menee monta yritystä tähän. Onko se leikkaa sit nää tylsät kohdat pois tästä? En mä leikkaa mitään. Mä uskon, että sitten näkee vielä sen, kun sä oot siinä niinku starter-jutussa. Haittaako se? No sinun kyllä, niinku en minä se. Mun mielestä se haittaa. Säkin olit siinä yhdessä videossa. Niin, mutta se ei ollut niinku mitään. Se oli vaan sitä, että se lasketaan kunnolla kanavaksi. Jos et tiedä, tai todennäköisesti ette tiedä, mutta jos kanavalla ei ole yhtäkään niinku minkäänlaista postia, niin siinä on pakko laittaa jotain, että sen voi tilata. Sä olet laittanut jonkun postauksen sinne. Olin laittanut, mutta sitä ei vieläkään laskettu, koska... Se oli siellä. Tiedä, tai ainakin silloin vielä mun kanavalle, tai sinne kanavalle ei enää voinut päästä. Häh? Ai siis sun kanava poistuu. Siis käytännössä. Eli sulla ei ole enää kanavaa? On mulla kanavaa, mä en jaksa selittää. Oi vitsit. Sellaista sais Stone Agent. Sä oot kyllä ihan broke ass. Niin mä sain rautaa, mutta mä en oo saanut raakaa rautaa. Ja kun mä sain vasta Stone, ei kun mitä viit. Ymmärsit missä sä edes olet? Tuu pois kyykystä. Tuu tänne, mulla on vähän Täällä on kanavia. Kanoja. Täällä on kanoja, jee. Jopi. Kana. Täällä on pumppineita. Mikki heilahti aika pahasti äsken. Joo, Sari, mutta täällä on niillä on varmaan tosi tylsää, kun me vaan puhutaan jostain ihan randomista. Joo. Oho, eikö jotain vitsejä? Ei keksitä. Mut muuten mä oon iloinen siitä, että Espanja voitti MM-kisat. Ja toiseksi, että kiitos 50 tilaajasta. Shoutout Reinopel, käykää tilaa senkin kanava. Se on tuolla, löytyy YouTubesta nimellä, mikä? Reinopel. Kovempaa. Ihan Reinopel. Ei, miten mun näyttö sammui nyt? Noniin. Aha. Sieltä tuli virus, sä latasit väärän tuonne. En mä tiedä, mä kutsun sitä nyt vaan Opsiksi. Opsis ei kyllä ollut. No tässä koneella on ollut jo yksi virus. Mutta onneksi mulla on toi Telia. Oho! Joo, toi pitää kyllä piippaa. Elian virussuojaaja. Niin. Sä muistat kyllä, kun me katsottiin niitä paljon, mulla on ollut jotain haitallisia sivustoja. Okay. Niitä oli vaan ihan pikkusen. Mä muistan niitä nyt, mutta mä menen nyt oijuma tuolla aivan massiivinen. Niitä oli varmaan 2, tiedätkö mikä muu on massiivinen?
No, Hehehe. sun tilaa ja luku. Niin. Mistä sä... No se ei kyllä ole ihan hirveän massiivinen, mutta se mun tilaajaluku. Tiedä, mutta Sä ehkä kyllä se on tiesit, tän mitä mä videon olin jälkeen. Kuka sanomassa. tietää? Sä tiesit, mitä mä olin sanomassa. Sä tiesit. Oliko se P-sana? Uima Prottu 3 tää. On 2 P-sanaa. Mietipä, mikä niistä se oli. Joo, ei tarvii sanoa. Miten niin siellä? Jo 3. Saa hiljaa, niin katsojat ei kuule. Paljon sulle vaan chatti. Ei siellä ole väliä. Laitat sä? Näetkö tätä? En mä näe sun chattia mitenkään. Eiku, the server has hidden your message for some players. Laita uusi. No ei toiminut varmaan onko se vähän vielä. ruumaa sana? Joo, mut niitä on 4. Miten niin? Ja kaikki alkaa P-llä. Kaikki on rumia sanoja. No haluatko, että mä sanon ne kaikki? Joo. Ei kiitos. Onko sulla watermelonia? On. Pasat siellä, katoppa ylös. Haluatko nähdä cliff jumpin? I believe I can Mä sain fly. 10. Mä en huomannut, että mä sain 10 golden kanssa. Saamme puolet. Mä tein kerran pienen silleen, että mä tein noista vesimeloneista, niin mä tein niistä tiesitkö sä, tollasia... Niitä pulsahippua. Niin, mä luulin, että niitä voi syödä. Oikeesti mäkin luulen, että ne voi syödä. Mä oon, siis, ekan kerran kun mä sain tietää, että niitä voi syödä, mä luulin, että mä oon syönyt niitä joskus, mutta en. Sä väitit vissiin koulussa, että niitä voi syödä sillä sarkasmilla vai en tiedä kumpaa se oli. Mä en tiedä. Hei, mä oon nyt jumissa täällä. Ei ujuma, nää possut on jumissa kohta. No siihen nää kaikki mennään helvettiin, niin se on ihan ok. No sä joudut kyllä helvettiin. Okei. Okay. Miten mä sain just yhden... Ei, mitä hittoa. Mä en osaa viheltää, niin älkää monkatko siitä. Älä editoi sit ne tylsät kohdat, kun on vähän vaikeet puhua, niin mitä ideaa. No on mulla idea, lähdetään kohta etsimään kamaa. Eikö siis etsimään Tuolla on lehmejä! Toivottavasti että tulee mahdollisimman paljon läheltä piti tilanteita. Niin sitten voi olla silleen, mitä just tapahtui? Mitä mä oon vielä hengissä? Tuo mä kyllä piippaan varmaan. Hei, saaks me yhteistyö joltain, hei? Pieni YouTubettaja pyytää yhteistyötä isoilta firmoilta. Voitteko antaa yhteistyö mulle? Vaikka kaalimato. Right, joo. Oh shit. Täällä on näitä possuja ihan super paljon. Ihan sikana possuja. Ihan sikana possuja. Mulla on jo 23. Pihvi. Mulla on vasta 8. Jaetaan ne sitten. Nukutaanko yö? Onks silleen villaa, mut tuolla on kyllä luola. Mulla on 3 villaa. Mä menen aina. Täällä on 3 lammasta täällä mun luona. Joo, mä voin tulla sinne. Mennään sinne luolaan vaan, en mä jaksa nukkua. Mut tehdään näistä kuitenkin sänkyjä, koska me halutaan kuitenkin
Mä oon aina miettinyt, miten ne nukahtaa niin nopeasti. Joo, ja seuraava, ja siis sitten kun mä saan 100 000 tilaajaa, niin mä annan selle, kuka on se mun 100 000 tilaajasta, niin mä annan sille mä laitan jalkakuvia sille vaikka. Ai saatana. Haluuks ne Okei. jalkakuvia? Joo, mä haluun. Joo, mä voin lähettää sulle. Mut sä kyllä teit jo varvas revealin sun niinku, jos näit, kun mä katsoin sitä sun videota, niin siinä näkyy varvas. Eikö se videon musiikki ollut hyvä? Joo, mutta teit jo, mutta mä laitoin sulle, että OMG varvas reveal. Niin, kenellä? Mä en tajunnut alkuun. Missä sä edes olet? Kerätään nyt näitä possuja. No mä oon täällä luolassa, kun mulla on jo niin paljon näitä possuja, sit mulla on vielä 4 golden carrottia. No mulla ja on 3. 27. Voi passiohedelmä! Mä melkein kuolin. Näin. Oho. Missä sä edes oot? Mä kyllä tykkään passion hedelmistä. Mä en oo edes ikinä maistanut. No on tyyli ihan hyvin. Mä oon maistanut 3 kertaa semmoista passion hedelmää kakkuu. Mä oon maistanut passiohedelmä jäätelöä. Se on sitä jotain... Ihan... Tää on timantti! Näit sä 2 veini timantista? 4 veini. Täällä on 4. Täällä on 4. Joo. 3, 4 ainakin. Tuolla on rautaa vielä. Kato! Mitä? Sitten mulla on hiiltäkin ihan hyvin. Mitä? Missä? Täällä. Tuolla. Mulla on... Arvo mitä? Mulla on 11 rautaa. Me voidaan tehdä ne. Ja sit mulla on paljon puutakin. No okei. Ehkä tästä videosta... Tosta on timanttia. Tuolla on rautaa ja... Ehkä me tästä timantista saadaan jopa timanttifullit tai läpästään peliä. Joo, ei hitossa, ei meillä ole aikaa. Koska sä tiedät, että mä en jaksa kuvaa pitkiä videoita. Tai no nyt ainakin tiedät. Paljon sulla on hiiltä? Paljon sulla on hiiltä? 11. Mulla on 30. Tuu tänne. Ota, mä voin tulla laittaa niin sinne. Okei. Me mainaan nyt timantit. Onko sulla jo Iron Pick? Mitä? Onko? Onko sulla? Ei, mut mä paistan. Voinko mä saada se Iron Pick? Annaks sä mut me voidaan tehdä sullekin. Anna noin vaan. Joo, sä voit olla toka, kuka saa sen. Anna 2, mulla on jo 1. Kohta. Paljon sä tarvit vielä? Mä tarvii 2 vaan. Eiku 1. No, saamme nyt nää seuraavat. Eiku mä tarvii enää 1 ja Iron Pick 2 ja niin mäkin tarvii yhden. Noin. Saaks me nyt loput? Saat. Tai no, sit me voinko mä mainaan ton 2 veini? Voinko mä mainaa sen 2 veini? Ei. Katsotaan vaan kumpi on nopeampi. Okei, tääkin oli 2 veini. No voin mä mainaa sen toisen, kun mä haluun achievementin. Ei kun tää oli 3, niin jes. Ota, voit sä ottaa? Sä mä mainaa ton toisen. Saat mainaa vaan toi toinen. Mä käyn hakkaa tohon lisää materiaaleja tohon uuniin. Kun mä en halua tuhlaa yhtäkään. Mulla on käytännössä pikku timer tässä meneillään. Mä en halua, että... Okei, tässä on skeletori tuolla. No niin, hyvä. Mulla ei oo edes kilpeä. Ja mulla ei oo... Onks sulla puuta? On! Ihan hitosti. Mulla on 10. Tai mulla on 10 logia. Ja niin hitosti. Okei, kaikki tosta uunista nyt seuraavat on sun. Oho, täällä on ainakin 3 vielä. Jes. Se on 3 V, niin sä... Jos on... Ei, tässä on ainakin 4. 8. Tää on 8 veini. Ainakin. Onks tässä on 8 veini. Joo. Okei, annaks se mulle? Oikeesti me ollaan pelattu tätä ehkä maksa 5 minuuttia. Tuolla taas timanttia! Miss? Täällä. Ne on sit mun. Mä mainaan nää vaan. Okei, droppaa mulle kaikki. Droppaaksa mulle noin sun kaikki timantit? Voinko mä jakaa tällä kertaa? Mä en oo ikin saanut jakaa. Haitse se uunin. Ei, meidän raudat.
No ei, kun meidän raudat jäi tonne. Oota, haetaan ne. Okei. Droppasitko sä ne mulle? Meillä on 12. Mitä? Meillä on 12. Joo, me droppasin. Okei, mennään tonne. Käyn hakemaan. Joo, käy hakee vaan. Tämähän on aika iso ja täällä ei ole edes paljon mobeja. Mä teen ainakin timutuuleja. Toolsit. Paljon. Tein mullekin. Tehdään yhdelle vaan pikki. Mä Ainakin teen alkuun. Tehdään sulle pikki. Okei, mulle pikki ja sitten miekka. Mulle miekka myös. Ja jotain armoria ehkä. Ja jos sinne riittää. Jos ei riitä mulle. Hei, tuu hakemaan nää. Boostei. Tossa Mitä? mä droppasin ne sulle. Okei. Missä mun... Onks tässä riittävästi mulle? On, siinä on 6. Ja mä teen pikaksen. Mä teen aksen. Kannattaako akse tehdä? Ai Timuokse. Niin. Oikeasti se ei ole enää kannattavaa tehdä, koska näissä vaiheissa saat alat saamaan noita enchantteja tähän miekkaan ja sitten sit aksi tulee huonommaksi. Niin, mut kun aksel voi hakkaa puuta. Mä teen kyllä bootsit. Mut okei. Jos se on, mä en suosittele. Sä voit tehdä mitä sä teet. Mä tein jo. Voitko sä antaa muuten mulle nopeasti rautaa? Kun mä teen kilvet meille. Tehdään kilvet meille. On jo kilpi. Voitko sä tehdä... Mut mä jain, koska mä jain ne timantit. Tehdään... Voit sä laittaa tonne kaikki hiilet? Joo, heti kun mä tiedän, että tässä on vettä, niin sieltä todennäköisesti. Paistetaan meidän ruuat. Joo. No niin, oho. Voit sä antaa puuta? Mulla ei oo puuta. Mä tekisin itselläni kilve. Kun mä en mainannut Mä annan sulle siihen tarpeeksi. Sä voit tehdä noista. Sä voit tehdä. No enhän voi. Niin. 6 riittää. Riittää vai? Saatko sä? No, kyllä mä pystyn, sori. Mä otin just 9 lihaa tuolta. Mä tiedän, mä oon tämmönen Minecraft-nörtti, mutta ei se nyt oo väliin. Mä säästän sulle jonkun verran. Paljon mä säästän sulle? Siinä oli 41, joten mä annan sulle yhden enemmän. Joten paljon mä en jaksa laskea. 41. Mä otan näitä lihoja nyt. Mä otan näitä lihoja. Älä sä ota niitä, koska nyt ne menee muuten sekaisin. Sä saat 21 lihaa. Otat ne kaikki vaan paistua ja sitten painat hiiren oikeeta. Ei mun tarvii. Mä oon syönyt jo yhden. Joten sit me saadaan tasan. Joo, me menee tasan. Anna mä otan nää, koska sit sä saat noin 20. Älä ota vielä. Mulla on protection 3, noin gold ypärä. Älä ota. Mä voisin... No niin, nyt sä voit ottaa kaikki sieltä. Onko sulla 40? Onko sulla 20 siis? On. Okei. Mäkin saat 20. Mihin sä meet? Mut mulla oli noita... Mulla oli meloneita enemmän, niin se on reilu. Tai mulla on meloneita. Ei kun se on tasan menee. Niin, mut sä söit jo yhden, mut sit se on reilu. Haittaako se? Ei, koska mulla on 24. Ei kun se meni hyvin just. Joo. Sitten etsitään ironia, koska me tarvitaan armoria. Tai tämähän vois kohta loppua jo. Me voitais tehdä vähän off-camera juttu. Okei, mä aion verrakin. Me voidaan siis strip-mainakin. Joo, me strip-mainataan tässä sitten. Kauaa pelattu. Joo, me strip-mainataan tätä kyllä sitten. Me luvataan teille, että me